Hei, hello, Sanko Kital taas ja tervetuloa hetken tauon jälkeen taas Diversity kolmasen pariin. Terve. Kyllä. Meillä tosiaan jäi meidän Elytrasta. Eikö me puolet suoritettu ja puolet on vielä suorittamatta, joten... Aika lailla. Let's go! No. Mä missasin. Eikö kiinni tää seinä? Ei, mä menin tähän vihreeseen. Okei, mä katsotaanko se kiinni tai jotain, mutta ei näkyy ole. Ei, tossa on toi pääse. No, mä pääsen siihen. Nice. 1/8, okei. Okay. Missäs me... menit se tästä? Joo. Joo. Tää vaikuttaa yllättävän helpolta. Tää on iso alue. Täältä löytäis, että pitää mennä. Oi, tohon mä en pääse. No, jokaisella saarekkeella näyttäisi olevan ainakin yksi. Joinks. Ei ollutkaan. Siis me missattiin yksi tuolta ainakin. Mä en yltänyt siihen. Ei se mitään. Mä löysin muuten exitin. Se on täällä, tai sen minne pitää mennä sitä kohta, niin se on tuolla veden luona, siinä niin veden vieressä. Joo. Mä unohdin, että meillä on noin raketit käytössä, koska mä olisin meinaan päässyt tuohon yhteen. Joo, on kyllä aika hyödyllisiä. Täällä on aivan varmasti. Joo, nyt mä löysin täältä yhden reitin. Katsotaan monta täältä. Niin, yksi. Niin. Joinks. Wow. Okei, sä olet vetänyt jo ton. Joo. Hei, tuossa on yksi. Ja täällä on yksi. Noi. Se yksi on siellä saarella. Joo, yksi on siellä saarella, mihin me ei todennäköisesti yllätä enää. Vai kävit sä siellä ylhäällä? Mä otin ylhäältä jo, mä otin siitä aika alusta yhden. Noniin, sit se on se, mitä Joo, mä löysinkin tän viimeisen itse asiassa. Se on täällä. Joo, mäkin näen sen. Pääsit sä siihen. Nice. Joo. Päästäänkö me oikeesti tää niinku molemmat ekalla lennolla? No mä en ihan ekalla lennolla päässyt, mutta mä oon täällä jo valmiina oottelee. Nice. Joo. Tää oli aika smooth. Mä en meinaan siis feilannut kertaakaan tota lentoa. Tuo oli mukava helppo. Mennään tähän siniseen. Vaaleasininen. Eikö me olla se käynyt? Se on kiinni. Hupsista. Toiseen suuntaan. Musta. Okei, let's go. Tässä. Tänne. Tämä. Siellä. Joo. Let's go. Joo niin. Mutta toi oli siis harvinaisen helppo toi äsken. Toi oli joo. Oh no. Oi. Tää on mielenkiintoisen näköinen. Tää on tässä näitä, missä ei näe yhtään mitään. Jep. Mä menen täältä oikealta. Mä pääsen täällä tähän. Yhteen ainakin ja... Just. Oi! Tää menee ihan sikalujaa. Okei, okay, joo, joo, joo. Nice, tosta välistä. Joo, mä en tiedä miten mä oon vielä hengissä. Nice. Tää on... Wow. Täällä on tuolla. Niin... tää on ihan... Nyt. Ei. Mä pääsin tostakin vielä. Hetkinen. Hyvä, kun mä löydän jonkun hyvin myyttiä pois olevan, että se portaali, pääsen, niin sä oot jo mennyt läpi siitä. Jep. 7. Mitä? Mä oon lentänyt aivan sokkona täällä. Mitä ihmettä? Siis, me tultiin tuolta. Veikkaat, me tultiin täältä. No. Ei tultukka. Mitä? Mä pääsin... joo. Mä en sit pysty neuvon sua tänne. En tosiaankaan. Siis tää oli joku... Oota. Exit. Mä pääsin exittiin. Okei, okay, hei, mä oon tullut sinne. Mis pääs osu menee? Siitä oli joku tunneli, mistä mä menin alas. Okay. Ja siis se oli mun mielestä saman näköinen se, mistä me niinku tultiinkin. Ja sit siinä oli kauhean semmonen syöksy ja sit ylös, niin sit täällä on jäätävän kokoinen maapallo, jossa oli toi sisäänkäynti. Okei. Mä en siis tosiaankaan tiedä, miten mä selvisin tän. Ei siis mitään kärryä. Mä törmäsin pari kertaa matkalla, mutta mä pystyin silti jatkaa mun lentooni. Oisko se tää? Mä veikkaan, että mä oon oikealla suunnalla. Se on sit aika semmonen äkillinen se sisäänkäynti. Oi! Nice. Yes. Huhhuh. Mut siis mä en tiedä, miten mä löysin. Sä huomasit, ei ole mikään helpoin reitti. Ei ollut. Mä ajattelin, että jos menee vaan mahdollisimman pitkään täällä, niin saattaa löytää jotain. Näköjään se toimi. Joo, mä sain tosta jonkun achievementin. En oo ihan varma minkä, mutta ehkä sen näkee tän jälkeen. Sä verit vissiin kuolemat tuonkin joo, läpi. Joo, se oli siis ensin. Joo. Joo. Oi! Älä sanot vauhti loppuun kesken. No. Yes. Aha! Mitä? Peiks mä sen sinne edestä? Just sen nokan edestä. Sait sä sen raketin siitä kuitenkin? Sain, joo. Noniin. Ui! Mit? No niin. Nice. 2/8. En törmännyt. Sulla oikeesti menee hyvin. No, mulla on nyt joku floatilla. Mä en tiedä, ei ole pari viikkoa pelattu tätä, mutta selkeästi siitä on jotain hyötyä, että pitää taukoa. Joo. Mä veikkaan kyllä, että mä missasin yhden tossa matkalla, koska siinä mun mielestä oli jossain piilossa joku. Oh no. Wow.
Wow, yes, okei. Okay. Ihan jäätävä vauhti, ihan jäätävä vauhti. Okei. Okay. Hyvä, kun kuuluu vaan näitä ääniä, kun älä, siis, noista. Joo, ja sit... Ai sit täällä on maali jo. Mitä? Meni sitä kaikki? Joo. Mitä? Ringmaster. Taas tuli achievementti. Tota, okay. Se oli yllättävän helppo. Sä vaan lennät. Et sä tarvi, joo, siis, mä... sä et tarvitsisi raketteja periaatteessa, kun ne on käyty. Mä en siis käyttänyt ensimmäistäkään rakettia. Okei, katsotaan. Mä lentelemässä täällä läpi. Siinä yhdessä kohtaa oli semmoinen aivan jäätävä syöksy alaspäin. Siinä sitten tuli vauhtia meinaan ihan sikana. Okei. Oi, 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 oi. Nice. Oho, no ei tää kyllä sille näyttänyt vaikealta. Ei, ei. Mutta se vauhdin määrä, mikä oli siinä yhdessä syöksyssä, niin oli ihan huikea. Noniin, okei. Hyffi. Mitä meillä on vielä käyty? Yksi. Onko käyttää keltainen? Ei, mä hyppään perään, niin saat näyttää mallia. Jaha. Ei, niin kuin, niin kuin yhtään onnistunut tää lento tänään. Joo, tota... Aha. Täällä on sit vähän enemmän kaikkea. Ah, okei, okay, täällä on vähän enemmän tilaa. No niin, hyvä. Mä en usko... Ai, sä vaan syöksyit siihen. Nois. Kyllä. Mä ajattelin, että nyt mennään. Nyt ei meinata, vaan nyt mennään. Täällä on heti toinen perä. Joinks. Ai, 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 ai. Yltääks mä tohon? No, tää on ihan massiivisen näköjään. Nois. Minkähän sä kävit? Sä kävit ton tosta. Ah, tuollakin yksi. Go, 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 go. Elä mukaan. No, onko siellä sika korkealla jossain vielä jotain? Siinä on joku random silta, niin siinä sillan keskellä on yksi. Okei, okay. Ja tuo on, siis toi maali on, joo, ai hit, mitähän mä tohon pääsen, mennään suoraan ylöspäin. Toi maali on sit tuo ihan sika korkealla. Okei. Okay. Katsotaan, pääsikö mä sillan läpi. Ei, wow! No, pääsin. Plus verit tästä samasta kohtaa. Nois. No niin. Mutta tota, kuolit sä? Joo, mä en itse tipu. Noniin. Olikohan tuo alhaalla vielä yksi tuolla? Joo. Eikö, onks toi käyty? Katsotaan. En ole aivan varma. Oli, sä olit käynyt toi. Joo. Hei, täällä on, täällä on tällainen, onks tää, mikä tuulivoimala? Siellä on ylhäällä on yksi. Meillä on kaksi peräti. Aha. Mä veikkaan, että tätä mä en selviä enää hengissä, koska mulla loppuu vauhti. Jep. Hmm. Löysitkö, että missä on se exitti? Se on tossa niinku tuulimyllyn sivulla. Periaatteessa semmonen kaupungintalon näköinen. Okei. Okay. Jos nämä blogit latautuis, niin vois jopa nähdä sen. Ton sä kävit. Missähän täällä vielä on? Ah, niin se on vissiin tämä. Joo. Joo, ei täällä. Tota. Missä? Se on jossain täällä piilossa. Jos tossa puistossa oli se yksi. Mä nyt... Ei, onko se tossa kallion sisällä? Ei. Ei. Ei ollut siinäkään. Se on jossain ihan sikapiilossa. Mä veikkaan, että se on joku ilmisellä spotti, mitä me ei hoksata käydä. No sekin voi olla. Mitä? Tässä voi oikein kuollakin. Jaha. Eikö tultiinko se tuolta? Ei, nyt mä taidan tietää, missä se on. Kerro toki. Se saattaa olla täällä sen tuulimyllyn viereisessä luolassa. Ah, onko se joku luolakin olemassa? Oo. Mä en tiedä, riittääkö mulla vauhti siihen. Katsotaan. Käydään hakeen tosta. Toi ja sit lennetään korkealle. Ah, niin onko siellä. Sitä mä mietin. You were absolutely right. Siellä se oli. Ja sit sä näit sen maali. Joo. Ja missä tonne. Maali on? Mä hakeen vähän vauhtia täältä, niin mä tuun perässä. Mä pääsin tämän tuulimyllyn kautta. Joo, se on täällä, missä on... No nyt se näyttää kellolta. Ei mitään. Ah, niin se on siellä, joo. Jep. Joo. Oots, mä tuun perässä. Mä pitää varmaan aloittaa uudestaan, kun loppu vauhti. Joo, siis siitä oli yllättävän vaikea päästä siihen korkealle, että saa tarpeeksi vauhtia. No kun mulla on vieläkin tää raketti käytettävissä, mutta... Ai! Joo, mä pääsen pihalle tämän kanssa. En kokeile. Ja noin! Missä sä meet? Siellä. Joinks. Nice. Hei, et pääse tänne, vaan päästä. Hei, et pääse. Siis, oliks toi viimeinen? Vai onks meillä vielä? Oli, se oli viimeinen. Oli siis, näköjään viimeinen. Toi oli ihan huikee tota... Huikee hei, toi branchi. Ai, täälläkin pitää lentää vielä. Täällä on pirate shipi. Mä jään tähän shipin päälle. Wait. Tuu tähän veneeseen. Joo. Instant healthia, potioneita. Ah, hetken, meissä onkin sisälle vai? Täällä on alakerta.
Ah, okei, okay. Mä menin just päivässä suuntaan. Täällä ai. Ei oo mitään. Hei, onkohan tuolla jotain? Mitäs täältä löytyy? Hei, täällä on... I know this trick! En näköjään tiennytkään. Täällä jotain. Oota. Hello? Oh. Oliko se oikeesti täällä, mihin meidän pitikin tulla? Kyllä. Onks tää pönttö? Oh. I didn't expect you. No joo, mä otan vessan ulkopuolella. Joo. Eiku, annaks villa? Anto. Kiitos! Et saanu. Aha! Ai. Tota, mihinkähän spottiin sä nyt klikkailet? Et ainakaan tonne. Oota nyt. Ei, se meni jo. Oot myös. Come on. Mitäs meiltä uupuukaan? Se on muuten hyvä kysymys. Katotaas. Meiltä uupuu Boss Battle. Boss Battle, joo. Sitten siellä oli se Escape. Joo, Escape. Escape ja Boss Battle. Eikö ne ole vielä jäljellä? Joo. Ei tainnut. Adventurekin me taittiin jossakin vaiheessa. Joo, käydä. Vedettiin. Eli varmaan, no mä veikkaan, että me mennään Escapeen seuraavaksi ja sitten mennään Boss Battleen viimeisenä, mutta tota. Jep, se on se ehkä ihan loogisen järkevimmän kuulonen. Meille ei sitten sen enempää. Me nähdään jälleen kerran ensi videon parissa ja se on siihen asti. Moi moi. Moro.